on paras maa yrittää. Ei tämä nytkään huono ole, mutta paremmin voisi olla. Liike-elämän toimintaedellytyksiä pitää kehittää, jotta saadaan aikaan kasvua ja myös uusia työpaikkoja. Suuryritykset ovat viime vuosina irtisanoneet kymmeniä tuhansia ihmisiä, että on menetetty paljon työpaikkoja. Työt ovat siirtyneet ulkomaille. Ne eivät sieltä palaa ainakaan suuryrityksiin. Sen sijaan meidän pitää parantaa pienten ja keskisuurten yritysten toimintaedellytyksiä ja saatava aikaan kasvua niissä, koska silloin syntyy uusia työpaikkoja. Niitä voi näihin yrityksiin syntyä niin paljon, että töitä saadaan oikein kunnolla. Mitä sitten pitää tehdä? Keinoja on todella paljon, niistä on kirjoitettu paljon raportteja, meidän pitää vain valita oikeat keinot, joita käytetään. Yksi ratkaisu on se, että kehitetään Viron veromalliin pohjautuva ratkaisu suomalaisille yrityksille. Se tarkoittaa sitä, tämä Viron veromalli, että yritykseen kertyvää voittoa ei veroteta ennen kuin vasta sitten, kun omistajat ottavat rahat omaan taskuunsa. Niin kauan kuin rahat pidetään firmassa, niistä ei veroa makseta. Näin rahat tulee käytettyä yrityksen kehittämiseen, sen kasvattamiseen ja uusiin investointeihin ja uusiin työpaikkoihin. Kaikki voittavat. Myös verottaja ennen pitkää, kun kasvaneesta yrityksestä sitten maksetaan veroa ennen mitään myöhemmin ulos. Edelleen meidän tuli siis päästä eteenpäin tässä paikallisen sopimisen asiassa. Paikallista sopimista pitää lisätä työpaikoilla. Se on täysin mahdollista. Suomi on sopimusyhteiskunta. Meillä on fiksuja ihmisiä sekä työnantajina että työntekijöinä. Miksi ei voida sopia paikallisesti silloin, kun olosuhteet siellä tunnetaan omassa porukassa paremmin? Jos ei sitten työpaikalla päästä ratkaisuun siitä, mitkä ovat työsuhteen ja toiminnan perusperiaatteet, turvaudutaan sitten silloin yleiseen työehtosopimukseen. Edelleen arvonlisäveron jaksotusta tulisi muuttaa. Tällä hetkellä yritykset joutuvat maksamaan valtiolle arvonlisäveron samalla hetkellä, kun asiakkaalle kirjoitetaan lasku, vaikka asiakas maksaisikin rahat vasta todella paljon myöhemmin. Näin yritykset joutuvat maksamaan valtiolle arvonlisäveron ennen kuin saavat itse asiakkaalta rahat. Tämä vaikeuttaa yrityksen kassatilannetta ja voi aiheuttaa maksuvaikeuksia. Muutetaan arvonlisäveron jaksotus siten, että arvonlisäverovelvollisuus syntyy silloin, kun lasku maksun eräpäivä on. Näin yritys maksaa veron silloin, kun saa sitten siihen rahaa. Tämä olisi kohtuullista ja oikeudenmukaista kaikkia kohtaan. Sääntelyä pitää Suomessa vähentää. Meillä on aivan liian paljon normeja, määräyksiä ja muita kieltoja. Tämä vaikeuttaa yritysten toimintaa. Tästä on käyty paljon yhteiskunnallista keskustelua ja jokainen on varmasti seurannut, mitä kaikkia hölmöjäkin määräyksiä meillä on, jotka estävät järkevää toimintaa. Näitä pitää alkaa karsia rankalla kädellä. Vain sillä keinoin saamme Suomen nousu. Tulevaisuudessa on todella paljon töitä, kunhan vain saamme meidän pienet ja keskisuuret yritykset kasvuun, saamme ne investoimaan, saamme niiden toiminnan mielekkääksi. Ja se on kyllä mahdollista. Otetaan vain nämä keinot käyttöön, joita on jo pilvin pitkä.